ja heitä valo. Joo. Heitä toisen. Laitan boosterin nopea. Vittu mä näen se! Vittu selkämies! Jäi! Selästi jäi! Tossa on kallion päällä, se kiven takaa. Vittu ihan mä helaa. Terro sun oikealle. Joo mä jäin. Oota mä ryömin. Tuu. Sun kallion takaa, tää kallio missä on, niin joo, sen oikealla puolella. Tai päällä. Mitä? What? Mitä? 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 Mitä vittu? Hoho. What? What?